No ei mitään, että ihan mukava tämmönen luottamus ja kunnia tehtävä, että välillä se on ihan mukava nauhakäässäkin olla, mutta ei se mitään sen kummempaa, että omaan peliin keskitytään. Vähän lisää hommia. No se on varmaan se ihan ensimmäinen, taisi olla Kokkolassa ykkösen avausottelun, se jää ainakin mieleen. Ja sitten tietenkin nämä monet paikallisderbyt ollut kovia matseja, että ne on ikimuistoisia kokemuksia. No on hyökkäävä, että saa nousta ja pitääkin nousta, että siihen kannustetaan. Ja meillä laitapakit nousee tosi paljon ja sitä kautta haetaan tilanteita, että kuuluu ihan joukkueen sisäiseen rooliin, että nousia otetaan paljon. No onhan niitä paljon ollut hyviä valmentajia ja nyt varmaan viimeiset 5 vuotta suunnilleen ollut tämä Rane ollut valmentajana, niin siinä varmaan suuri, että aiemminkin on ollut paljon hyviä, mutta nyt monta vuotta hyvää työtä tehtiin jo yhteistyötä Raneen kanssa, niin siinä varmaan. Kyllä, siinä on ehdottomana ykkösenä nämä Tukholma Elite Loppet viikonlopun reissu ja viime vuoden Mikkelin kuninkuusravit, että siinä on 2 kovaa tapahtumaa. No ei ole tosiaan viime aikoina ihan toivotulla tavalla kulkenut, että Ommi on mennyt yli 2 keskikerralla maalia, että se on aivan liikaa ja toisenkaan päähän ei ole toivotulla tavalla saatu käännettyä hallintaa maaliksi, että kyllä siinä on paljon tekemistä molemmissa päissä, että miten saadaan tuo peli kulkemaan. Ei se mitään syytä ole päätä laittaa pensaa se, että meillä on vaativa pelityyli ja se vaatii, että joka reenissä ja peleissä tehdään pienet asiat hyvin, niin kyllä mä uskon ja olen luottavainen, että se peli kääntyy tästä vielä paremmaksi ja tulokset muuttuu sitä myötä taululla oikeiksi. No tietenkin oma pää pitää tilkitä paremmin ja ei kestä tulla samanlaista 5 maalin toista puoliaikaa, mikä oli silloin, että eka puoliaika samalla lailla ja siitä jatketaan sitten, niin kyllä se voitto haetaan sitten.